Hyvää huomenta. Täällä ollaan Vantaan Ikean nurkilla itse asiassa Good Life Coffeen pienpahtimolla ja täällä on, tai minä olen itse asiassa vieraana täällä Laurin luona, joka on Good Life Coffeen pääomistaja, eikö niin? Sä olet perustanut tämän vuonna... No, 2012 aukesi kahvila Kallioon, mutta pahtimo on 2014. Joo. Ja kahvila on suljettu. Joo. Kyllä. Eli tässä on nyt jo toistakymmentä vuotta nyt sitten pahdettu. Niin, joo. Kyllä, niin, aika menee, joo. Toistakymmentä, joo, kymmenkunta vuotta. Kyllä. Joo. Ja oletteko te ollut tässä nyt ihan koko ajan, vai onko teillä ollut? Täällä ollaan oltu jo alusta saakka. Joo. Ihan. Silloin alku oli ehkä vähän liian isot tilat, nyt alkaa olla silleen. Nyt vielä olla pursumaan, mutta pikkuhiljaa voi ehkä tulee seinät vastaan jossain vaiheessa. Hyvin vielä menee. Joo, kyllä. Joo, tänään meillä olisi tarkoituksena tässä vähän maistella näitä kyseistä kahta kahvia, jotka me ollaan laitettu tässä nyt teille tarjolle, ja osa on jo päässyt maistelemaankin näitä, mutta tänään nyt tässä vähän haastattelen Lauria näistä kahveista, ja hän saa kertoa vähän näiden taustaa tai taustasta vielä tarkemminkin. Ja nyt meillä tässä ensimmäisenä on tämä etiopialainen Danse, ja tätä mä olen henkilökohtaisesti odottanut hyvin pitkään. On aina ollut etiopialaisen kahvin ja vaaleapahtoisten kahvien ystävä muutenkin. Ja tässä itse asiassa nyt teidän kanssanne pääsen ensimmäistä kertaa tätä myös niin kuin maistamaan tätä kyseistä pahtoa. Eli onko näin, että tämä kyseinen papu tai erä tuli nyt sitten vasta muutama viikko sitten Suomeen? Joo, ja ylipäätään Eurooppaan saapui, eli siellä on sato ollut loppuvuodesta kautta alkuvuodessa, siellä on sato kerätty ja kuivattu, prosessoitu, ja sitten se on seilannut Eurooppaan, ja tosiaan pari viikkoa sitten se saapui meille pahtimoon, ja otettiin se meille sisään heti, kun se saapui tuonne Euroopan varastoon, niin se liikahti sieltä sitten suoraan meille, eli todella tuoreista kahvista on kysy niin kuin raakana, mutta myös paahtoon, että se on viime viikolla paahdettu, että siinäkin mielessä on tuore tuote kaikin puolin. Kyllä. Joo, palataan vielä itse asiassa tähän vaiheeseen. Mennään tässä vähän järjestyksessä sieltä, että mistä tämä kahvi tosiaan on lähtöisin ja mitä vaiheita siinä kahvin matkalla onkaan tässä ennen kuin se on tässä nyt meillä kupissa ja juotavana. Niin voitaisiin aloittaa ihan siitä, että mistä tosiaan, minkälaisesta ympäristöstä, minkälaisessa maaperästä tämä kyseinen kahvi kasvaa. Mitä se siitä? No se on sellaista punaista, miksi ne sanoo? Nyt tuli clay. Mikä on clay? Niin savi. Niin, punaista savimaata. Niin, joo. Maata ja vuoristossa siellä yleensä jossain 1500 ja 2 tonnin välillä Etiopiassa nämä laatukahvit kasvaa, ja tosiaan siellä käytiin tammikuussa ja juteltiin, niin sitten siellä paikalliset sanoivat, että ei täällä tarvitse heittää siemenet maahan, niin luonto hoitaa lopun, että siellä ei sen ihmeemmin tarvitse mitään lannoitteita tai muitakaan niin kuin tällaisia käyttää, että siellä oli aikamoiset vihreitä oli silloin, kun oltiin toki niin kuin sadekausi taisi olla niin kuin juuri loppunut ja näin, mutta siellä se kasvaa siinä, missä kaikki muutkin, mitä siellä kasvatettiin. Joo. Onko sulla, että mua kiinnostaa toi, kun se on niin kuin savipohjainen, niin onko se itse asiassa kuinka kuiva sit se maaperä sillä tavalla, että eikö savi ole tyypillisesti sellainen, että se vähän niin kuin se voi jäädä siihen pinnalle se vesi, että se ei mene niinkään niin siitä läpi? Sitten en tiedä, sen mä vaan muistan, että siellä siitä puhui, ja kun se oli näkyvillä siitä vehreiden alta, niin sellaista niin kuin punertavaa maata, ja jos mä oon oikein ymmärtänyt, se on niin kuin just Afrikassa aika yleinen, että
Joo. verrattuna sitten tuonne muihin mantereisiin, mutta sitten niinku sen syvemmälle osaa mennä siitä, mutta ilmeisen hyvät olosuhteet siellä on kahville kasvaa, ainakin maan perusteella. Mitä osaat sanoa tuosta kasvukaudesta ylipäätään? Onko tällä etiopialaisella tai onko tässä niin kuin jotain eroja tyypilliseen niin kuin kahvin kasvukauteen tavallaan, kuinka pitkä se on ja mitä vaiheita siinä sitten taas on? No siis aina vaan ajankohtaa siellä eri kuin sitten muualla. Se on niin kuin, oltiin siellä tammikuun loppupuolella, niin siinä vaiheessa oli niin kuin puut oli aika lailla tyhjät, mutta sitten se prosessointi oli niin kuin käynnissä ja sitten myös päästiin maistaa niitä tuoreita kahveita. Jos oltaisiin menty joulukuussa, niin silloin olisi varmaan ollut paljon marjoja puussa, mutta sitten ei oltaisi nähty prosessointia eikä olisi päästy maistamaan, kun sitä ei niin, kyllä. Suoraan puusta keräämisen jälkeen pysty maistamaan. Siinä kuitenkin ottaa aikansa. Joo. Kerros vielä katsojille, voi monille olla vielä uutta tietoa, että tosiaan kuinka pitkä se on se kasvukausi, milloin se sitten se marja kerätään sieltä, niin mitä se tyypillisesti on? No siitäkään. No sellainen niin kuin suurin piirtein, että puhutaanko kuukaudesta vai vuodesta? No nyt tämäkään kyllä en pysty näin niin kuin punttaamatta sanoa, että miten se menee, että vielä ei ole niin paljon kierräty noita alkuperämaita, mutta se on toki tarkoituksena, mutta kyllä siihen niin kuin paljon vaikuttaa, miten tulee sateita, että ilmeisesti se kahvipuu voi kukkii 3 kertaa riippuen sademäärästä siinä niin kuin kasvukauden aikana, ja se määrittää myös toki sitten kuinka paljon satoa tulee, että jos on että siellä tiettyihin aikoihin kasvukautta aina toivotaan, että tulee kosteutta ja sadetta, että se saa niin kuin mahdollisimman suuren sadon siitä puusta, mutta se nyt ei ole heidän miten sanotaan, se on mitä sitten se on. Niin, näinhän se taitaa olla. Ja sehän nyt sitten vaikuttaa tuolla koko maailman hintaan, että riippuen missä päin sataa ja näin. Eikö nyt tämä viimeisin, tai esimerkiksi tässäkin kyseisen kahvin kohdalla, niin nyt ilmeisesti kasvukausi on ollut ihan hyvä, tai sato on ollut kohtuullisen onnistunut. Näin ymmärsin, että on tullut ihan hyvä sato. Ja se, kyllä. Joo, ja sitten tuosta keräämistä poimimisesta, eli tapahtuuko se täälläkin nyt ihan sitten, että se käsin poimitaan sieltä puista ne marjat, vai miten täällä? Joo, se on niin vuoristoista maata, ja siellä on pienviljelijöitä, että tämäkin kahvi, olikohan nyt se aina vaihtelee kausien mukaan, että ketkä viljelijät tuo kahvinsa tälle prosessointiasemalle, mutta oliko joku 900 pienviljelijää, ketkä tuo Dansen pesua, se sanoo washing station, eli pesuasema, tykkää sanoa prosessointi. Niin. Se ehkä kuulostaa täällä päässä kahvin liitännäiseltä. Joo. Eli tuo sinne Dansen prosessointiasemalle ne kahvit, mitkä sitten prosessoidaan ja pistetään eteenpäin. Eli siellä ne on todella pientuottajia, ei ole suoranaisesti kahvintuottajia, vaan ne on viljelijöitä, jotka viljelee kahvia, banaania, papuja, avokadoa. Joo. Saattaa olla jotain eläimiä siellä kanssa mukana muutamia. Et ne on niinku viljelee satoa, mistä he saavat rahaa. Joo. Ei ole niinkään vannoutuneita kahvinviljelijöitä. Joo. Et sekin kertoo ehkä siitä maaperästä, että sun ei tarvitse siellä olla niinku ekspertti välttämättä siihen kahviin, vaan ylipäätään viljelyyn, niin sä osaat viljellä siellä, niin maaperä ja luonto antaa loput. Joo, ja toi on hieno kuulla, eikö toi nykyään ole tuossa niin kuin vuosien saatossa enemmän mennyt tuohon suuntaan, että se on tällaista, niin kuin, onko nyt sitten biodynaamisuus tässä niin kuin se termi, mitä käyttää, että nimenomaan, että siellä viljellään niin paljon muutakin, että se ei ole vaan sitä, että se on niin kuin monimuotoisempaa se viljely, ja mikä taas tekee rikkaampaa sit siitä niin kuin maaperästä myöskin, ja siitä kun se on monipuolisempaa se kasvusta. On se mihin niin kuin mennä, mutta toki
Etiopiassa tämä on niin kuin yleistä Afrikan maissa, kun on paljon pienviljelijöitä, joilla on pienet tilat, niin se on yleinen siinä mielessä, että mä en tiedä, ajatteleeko siellä itse viljelijät sitä tässä mielessä, mutta näin täältä kantilta katsottuna se on varmasti niin kuin hyvä. Ja varmasti totta kai se on niin kuin maaperällekin hyvä, että se ei ole vain yhtä. Mutta sitten jos mennään, sanotaan Brasiliaan, mikä on niin kuin koko maa rakennettu siihen, että siellä tuotetaan sitä kahvia niin perkuleesti, niin siellä se kerätään koneella ja sä näkään kuin kahvipuita jossain alueella, niin se on vähän eri maailmat. Joo, toi on yksi syy, minkä takia se Etiopia tai ylipäätään tietysti afrikkalaiset kahvit on jotenkin lähellä sydäntä, että se on se luonnonmukaisuus siellä on niin kuin jotenkin vielä niin paljon, tai varmasti tulee olemaan varmaan ikuisesti niin kuin läsnä siellä, että se koneellistaminen siellä ei niin kuin varmaan tule ikinä menemään ainakaan tuollaiselle tasolle, mitä nyt vaikka jossain Brasiliassa sitten. Joo, en usko. Ja siis joku sanoi joskus, että kyllä ne täälläkin keräisi koneella, jos olisi mahdollista, mutta ei vuoristoa, että koneita saa viety. Mutta en kyllä usko sitäkään, että siellä on niin tuottavasti sitä porukkaa kaikkiallakin, kun oltiin, niin ihan missä vaan keskellä ei mitään, niin aina siellä oli joku ihminen, että kyllä niin kuin tekee paljon käsiä. Ja siellä just tuosta luomustakin niin puhuttiin, ja tämä kahvi on, niin kuin, on kasvanut luomuna, ja se on kahvisäkki, kun tulee meille, siinä on luomu-sertifikaatti, mutta kun meillä ei ole sitä, me ei voida sitä luomuna myydä, mutta näin. Siellä ne tosiaan sanoo, että ei siellä näillä viljelijöillä, jotka sitten viljelee kaikkea, niin on resursseja tai niin kuin, ja ei varsinkaan tarvetta niin kuin, laittaa mitään aineita siihen maaperään, että jos joskus se saattaa olla, että se on luomua, mutta sillä ei ole siellä mitään leimaa, koska siitä ei välttämättä tässä tapauksessa ole mitään niin kuin hyötyä heille. Toki nyt sitten tämä kahvi on haettu se luomu-sertifiointi. Joo, tämä on minusta tosi tärkeää tietoa niin kuin jakaa teille kaikille, ketkä videokatsoja on esimerkiksi kahvista tai ylipäätään niin kuin sellaisesta puhtaista raaka-aineista kiinnostunut. Niin se, että vähän se luomusertifikaatti nimenomaan voi vähän vääristää sitä, että kuinka tuntuu, että ajatellaan nykypäivänä, että kaikki mikä on luomua, niin se on niin kuin sitä puhtainta tavaraa. Mutta se, että niin kuin nimenomaan esimerkiksi Afrikassa justiin, niin se on just näin, että ihmisillä, tuottajilla ei ole varaa siihen sertifikaattiin, ja silti se lopputuote voi olla aivan yhtä puhdas ja yhtä laadukas kuin ilmaista sertifikaattiakin. Kyllä joo, ja sitten kun sä menet tuolla viljelijöille, niin siellä saattaa olla, ei ole itsellä tapahtunut, mutta yksi tuttu sanoi, että oli mennyt ja sitten kysytty just luomusta ja sitten oli vaan ihmetellyt pyörityä päälle, että miksi mä laittaisin mitään tänne luotoon. Että se on että ei välttämättä edes tiedä tällaisesta käsitteestä kuin kyllä. Luomu. Että heille se on niinku itsestäänselvyys. Ja sitten, Joo, kyllä. Mutta tähän luomuaiheeseen varmasti tullaan palaamaan, että monet ihmiset kyllä niin kuin näitä kyseisiäkin kahvia, mitä on tässä nyt mainostanut, niin on niin kuin monet kysyy siitä, että onko luomua. Että tämä on sillä tavalla ihmisille on tärkeää ymmärrä se kyllä, että se on tietysti sellainen niin kuin tae tavallaan, että jos se luomusertifikaatti on, niin silloin niin kuin tietysti on, mutta että se ei ole ihan näin yksinkertaista kahvinkaan kohdalla se kuitenkaan. Kyllä. Nyt ehkä pitää vähän maistaa, nyt sen verran jo kahvihommasta skolottaa, että pitää maistaa tätä kyseistä kahvia. On hyvin jäähtynyt. Joo. Meillä tosiaan oli samaa kyseistä kahvia se niin kuin vuotta vanhempi erä, joka sitten loppui tuossa ehkä 2 kuukautta sitten. Tämä on mukavan maista, kun on vielä se muistijälki siitä vanhasta. Niin. Ja nyt kyllä niin uuden sadon, että miten se eroaa kahvi vuoden takaisesta. Niin
Joo, ja tässäkin niin kuin, eikö se vähän sama ole kuin viineissä ja tietysti monissa muissakin tuotteissa, että se, että vaikka puhutaan siitä samasta kahvilajikkeesta, samasta alueesta, niin silti se kahvi voi maistua, no ei nyt ihan erilaiselta, mutta joka tapauksessa erilaiselta, mitä sitten vaikka se vuoden takainen sato. Kyllä niissä on heittelyä. Ja sitten myös, kun se kahvi kun se saapuu meillekin, niin siinäkin vaihtelu, että mitä se maistuu nyt ja mitä se maistuu vaikka kuukauden tai 2 päästä, niin se on myös sellaisia, mistä itse nauttii työssä, että niinku vahtanut jotain kahvia, sitten sieltä tuleekin, se aukeaa pikkuhiljaa. Tämäkin kahvi nyt omaan suuhun, siinä on hyvä makeus ja tasapaino ja siellä on sellaista vianoa kukkaisuutta ja hedelmäisyys on läsnä, mutta niin kuin muistan sitä viime vuoden satoa pari kuukautta sitten, niin siinä se kukkaisuus oli erittäin läsnä ja se oli todella sellainen teemäinen kahvi. Niin tässä niinku, mä maistan, että se on siellä, mutta se ei ole vielä niinku puhjennut kukkana. Niin joo, niinpä se on niinku nupullaan. Niin, kahvi on nupullaan. Kahvi, se yleensä, Etiopian kahvi se on vähän, kun se on niin tuore, niin se on vielä vähän kiinni niin sanotusti, niin se ajan kanssa erittäin niin kuin maukas, hyvä kahvi on kyseessä, mutta odotan taas innolla, miten se tästä lähtee kehittymään. Joo, samoin mäkin maistan kyllä tässä just, että se on vähän niin kuin siinä vielä odotusvaiheessa just sen kukkaan, tuo on hyvä termi minusta kyllä käyttää näissä tällaisessa kukkaan puhkeamisvaiheessa, että se vielä hetken saa odottaa. Ja tässä vaiheessa voi sanoa tiedoksi, että tämä kyseinen paahto tai tämä kyseinen kahvi, mitä tässä nyt juodaan, niin tämä on paahdettu viikko sitten. Eli sekin tietysti, että sitten siitä paahdosta, kun on viikko, niin sekin vielä voi vaikuttaa siihen, että ehkä se, mitä sä arvioit, onko se pari viikkoa, 3 viikkoa, milloin se alkaa niin kuin se kyseinen paahto sitten olla parhaimmillaan. Sekin vähän vaihtelee kahveittain ja kuka juo, mutta kyllä mä sanoisin 2-3 viikkoa voi niinku ihan suruttaa ottaa. Varsinkin jos on papuna ostaa, niin antaa olla. Ja sitten alkaa juomaan, niin se alkaa kyllä niinku kanssa aukeamaan paljon paremmin. Ennen puhuttiin tuorepaahdosta, että pitää melkein suoraan pahtimesta alkaa ryystämään, mutta nytkään niin kyllä. se fakta on, että niitä kaasuja vielä lähtee pois paahdon jäljiltä, niin pari viikkoa kun antaa seistä, niin paranee. Kyllä. Joo, palataan vielä vähän taaksepäin. Tuossa nyt kun mentiin maistelemaan, tietysti luonnollisesti tulee sitä jo muutakin, mutta vielä sinne pesuasemalle. Eli sitten siinä vaiheessa, kun se kahvi on kerätty, niin se tosiaan sitten kuljetaan sinne pesuasemalle. Ja tämä kyseinen kahvi on siis pesty kahvi. Joo. Mitä sä osaisit kertoa tai haluat kertoa tässä nyt, niin kuin, mitä se kahvin peseminen käytännössä niin kuin tarkoittaa? Mitä siinä tapahtuu? No sehän on, eli kahvi on marja, se kerätään ja siellä marjan sisällä on ne 2 kahvin siementä, jota pavuksi jostain syystä kutsutaan, niin ne on saatava sieltä esiin, että se pystyy niin kuin prosessoimaan ja kuivaamaan, jotta se on, niin kuin pystytään lähettämään sitten eteenpäin. Eli siellä prosessointiasemalla se marja, joka tulee sinne, sen jälkeen se menee sellaisen pulpperin läpi, joka siinä on 2 sellaista, en mä tiedä, mitkä pyörii, minkä välistä se menee, ja pavut menee tonne, ja sitten se marjakuori menee toisaalle. Se on vähän niin kuin kuori tavallaan. Niin, joku kuorintakone. Niin. Pulpperi. Se on joo, niin sille ehkä on suomalaista. Joo. Ja sen jälkeen se menee, siellä on sellaisia, en tiedä kuinka isoja, sellaisia paljuja, tankeiksi kutsutaan, eli sinne menee ne kahvipavut, ja sen jälkeen se kahvi, niitä papuja fermentoidaan yleensä veden kanssa, eli sinne laitetaan vettä ja sen aletaan seistä siinä, olisiko se yleensä jotain 12-24 tuntia, vähän riippuen maasta ja varmaan millainen ilmasto on ja tälleen, ja mitä kahvia, mitä sieltä haetaan, mutta sen tarkoitus on vähän niin kuin tasannuttaa sitä niiden eri kahvipapujen kosteutta ja samalla kun siinä pavun päällä on sellainen vielä
kerroksia, mitä pitää saada pois, sellainen tahmea sokerikerros, niin sitä vähän. Onko se niin kuin, jotta se lähtee sitten helpommin pois seuraavassa vaiheessa. Eli se pitää niin kuin fermentoida. Tämä kyseinen kahvi on dry fermented, eli tämä fermentoidaan ilman vettä. Eli siinä pavun oman sen kerroksen, koska se on tahvea, siinä on paljon kosteutta, niin se alkaa fermentoitua siinä ajassa, mitä se nyt on. Joo. Ja sen jälkeen se pestää, mistä tulee tämä washed-sana. Eli sitten se päästään sieltä tankeista, tässä vaiheessa tulee niin kuin vesiapua. Tankeista sellaisiin kanaleihin, missä sitä kahvia sitten sellaisilla näyttää vähän harjoilta, mutta ehkä no enemmän niin kuin harja ja lapion niin kuin välimaastoa. Sitä periaatteessa työnnetään vastavirtaa, eli se joki vie niitä seuraavaa tankkia kohti. Okay. Ja sitten se niin kuin virtaa siinä veden kanssa sinne seuraavaan tankkiin kohti, mutta samalla sitä työnnetään vastavirtaa tässä niin kuin kans greidataan, eli lajitellaan hyvälaatuinen ja huonolaatuisesta kahvista. Eli painavampi menee sinne ylös ja sitten ekana menee huonolaatuiset sinne. Siinä se peseytyy pois se kerros siitä päältä ja sen jälkeen se menee sinne alla oleviin tankkeihin, joista se sitten nostetaan kuivauspedeille kuivumaan auringon alle. Joo. Näin se on niin kuin lyhykäisen. Joo, kyllä. Se mutta oli selkeästi selitys mun mielestä. Joo. Ja oikein nimenomaan tuosta pavusta vielä, eli sanoitkin tuossa, että niin kuin ne painavammat pavut on niitä laadukkaampia pavuja pääsääntöisesti. Niin kuin pavun koko ja tiheys on yleensä on niin kuin tällaisia määrittäviä tekijöitä. Koko ei ehkä niinkään. Keniassa yleensä on mitään suurempi papu, niin sen laadukkaammaksi sitä yleensä pidetään. Etiopiassa ei mene. Se on mielestäni, koska siellä ne on jokseenkin aika pieniä papuja. Täytyy katsoa tätä etiopialaisen papua. Niin tämä on jos kenialaiseenkin vertaa, niin tämähän on tosiaan niin paljon pienempää sitten. Yleensä ne heikkolaatuiset pavut, ne kelluu siellä niin kuin vedessä, niin silloin kun sä työnnät, niin ne menee helpommin eteenpäin. Joo. Sitten sä työnnät sieltä alta, niin painavat menee sitten. Niin. Se tulee vähän mieleen niin kuin kullanhuuhdonta, melkein niin, jopa vähän samantyyppinen tavallaan prosessi. Tässä vielä ennen kuin ne menee sinne kuorintalaitteeseenkin, niin siinäkin ne kellutetaan. Eli ne pavut, mitkä kelluu, niin ne ei ehditä pois, mutta ne menee niin kuin kakkoslaatuun. Joo. Kyllä. Joo. Mutta se sitten siellä kuivauspedeillä, kun ne kuivuu, tämäkin vaihtelee niin paljon, miten sataako. Ja jos sataa, niin ne peitetään ja riippuu siitä ilmastosta, kuinka kauan se, mutta kai se jostain 15 päivää siitä vähän eteenpäin, niin kestää se kuivuminen. Joo. Miten mä en ole, mun matikka muisti on huono, niin pitää käyttäkö kaikkiin näitä. Joo, no mun skaala on kuitenkin. Joo, mutta siellä sitä kahvia myös käydään vielä. Työntekijät käy niin kuin lävitse etsii sieltä niin kuin viallisia papuja tai silmälle viallisia eri värisiä, joilla on jostain värieroavaisuuksia niihin, niin käydään niin kuin läpi, että saadaan mahdollisimman tasalaatusta ja laadukasta lopputulos. Ja mitään kahvia ei heitä pois, vaan joka ikinen kahvi myydään, mutta myydään sitten vaan heikkolaatuisempana kahvina eteenpäin. Joo. Kyllä, mutta se työmäärä, mitä tämänkin kahvikupillisen, että kuinka monta kättä on ollut. Joo, juuri näin. Se takaamassa, että tämä kahvi maistuu täältä, niin se ei ole vaan viljelijä ja koneen käyttää siinä prosessointiasemalla, vaan siinä on, niin siellä on satoja työntekijöitä, jotka sitten käy läpi niitä kahveja käsin. Kyllä. Niin ja tästä niin kuin ehkä vähän voi saada niin kuin tästäkin nyt taustasta kiinni siitä, että minkälainen se on, jos vaikka nyt vertaa sitten viiniin. No esimerkiksi se nyt on ehkä sellainen yksi luonteva tapa verrata johonkin sitä, että kuinka paljon tässä tosiaan eri niitä
vaiheita ja sitten kuinka pieni tuo papu on, kuinka paljon niitä tosiaan pitää kerätä. Esimerkiksi jos ajattelet tällaista yhtä kahvikupillista varten, niin kyllä. Sitä kun alkaisi laskemaan, että kuinka monta työtuntia on tehty niin kuin yhteensä sen eteen, että me saadaan juoda tästä yksi kupillinen. En ole laskenut, että pitäisi tehdä. Tosiaan mä sitäkin mietin, että pitäisi katsoa, että kauan vaikka mulla kestää kerätä vaikka nyt kilon kahvi, että se ei ole, että sä kerät kilon marjoja, vaan sun pitää varmaan kerätä joku lähemmäs 10 kiloa niitä marjoja, että sä saat kilon raakakahvia, koska kyllä. marja painaa, kuivataan ja kaikki, niin siinä on ensi kerran, kun mä menen tonne jonnekin ja siellä on marjoja puussa, niin ehkä mä teen jonkun tällaisen testin. Niin, testi, joo, kyllä. Joo, no nyt ollaan päästy siihen sitten niinku kuivatuksesta eteenpäin. Ja onko se siinä vaiheessa nyt sitten niinku valmis jo lähetettävästi? Eikö niin, sitä kuitenkin vielä siellä sitten niinku kupataan, eli siis sitä maistellaan jo siinäkin vaiheessa? Joo, siellä ei toki kaikissa, mutta näin, mistä me hankitaan kahvit, niin siellä nämä erotellaan kaikki. Et sanotaan, pesuasemalle tuodaan pitkin satokautta, niin kuin, en tiedä, tuodaanko kuukauden päivän verran, niin kun sinne tulee kahvia. Sanotaan nyt suunnilleen kuukauden, niin jokainen niistä eritellään niin kuin oman päivän niin kuin eriin. Joo. Eli periaatteessa sieltä voi, että mä haluan nyt satokauden päivän 8 kahvit ja 14. Okei, ai siis voi tehdä näinkin niin kuin 100 pienpahtajana voisit tilata niin kuin kyseisen päivän. Varmaan, joo. Okei, toi on uutta tietoa mulle. Että... Toki sitten me ei tiedetä nyt minkä tämän, että kyllä ne sitten tekee kanssa sellaisia blendaa, että ne saa niinku massan, mitä ne myy eteenpäin, mutta periaatteessa siellä niinku kaikki pidetään erillä ja sitten kun kahvi on valmis, niin sit maistelee ja jos niissä on joku päivä vaikka todella hyvä, että sieltä on syystä tai toisesta se on niinku erottuu, niin ne saattaa pitää sen niinku erillä ja myydä sen omana eränä, mutta yleensä ne kyllä niin tekee niistä sitten, rakentaa sellaisen niin hyvän yhtenevän blendin, niin mikä kuvastaa sitä koko satoerää, mutta kyllä ne niin pitää jos ne erillä, että jos sieltä tulee joku niin hyvä erä esiin, niin sitten, koska mitä spessumpi se on, niin sen paremman hinnan siitä saa, että sitten jos se sekoitetaan sinne kaiken muun sekaan, niin se voi menettää tienesti, mutta näin periaatteessa kyllä. Joo. Ja toki sitten prosessointi, ja kun se kahvi on kuivattu, niin siinä on vielä yksi kerros, jonka jälkeen se menee vielä dry milliin, eli kuiva-asemalle, jossa siitä poistetaan vielä se päälikuorikerros, sellainen höttö, jonka jälkeen se on sitten se on valmis. Joo. Et siksi kun kahvi kuivaa siellä prosessointiasemalla, niin se näyttää isommalta, mitä se todellisuudessa on, kun siihen jää sellainen pieni kuorikerros vielä päälle, että siellä se ei ole vielä lopputuote. Joo. Sitten me ollaan päästy tosiaan siihen kahvin lähetysvaiheeseen, eli teidän kannalta tilausvaiheeseen. Ja minkälaisia kahvieriä te ylipäätään, mistä volyymeista puhutaan tällä hetkellä teidän kohdalla? No vaikka tätä kyseistä kahvia, niin me tilattiin 2 lavaa, eli sellainen 1200 kiloa, että ei sen mielessä ole passelimäärä. Joo. Nyt epäilen, että ei tule riittämään ihan koko, kunnes taas uusi sato tulee. Varmasti tulee hetki, kun kyseistä kahvia ei ole saatavilla. Mutta siihen me ei aina pyritäkään, että pitäisi olla läpi vuoden, vaan että on niinku sitä vaihtelua. Sitten tilattiin myös samasta kyseisestä kahvista natural-prosessoitu kahvi, mikä on sitten sieltä samalta prosessointiasemalta samoja kahvimarjoja, mutta on prosessoitu vain eri tavalla, niin se on tällainen vähän maullisesti eroa tästä aika selkeästi ja se tulee varmaan olemaan vähän enemmän niin meidän espresso keittelyyn tai kahviksi. Ja se ei ole vielä edes saapunut, mutta katsotaan. Joo, ja palataan siihen sitten. Se tulee
ihan taas jos minulta kysytään, niin tulee ihan varmasti tulee tarjolle minun kautta sekin, ja siitä natural-prosessoinnista sit voidaan puhua sitten vielä erillisellä videolla, että näitä prosessointitapoja tosiaan on jonkun verran erilaisia, ja niitä voi olla, eikö näin, että niitä voi käyttää myös, niin kuin eri prosesseja käytetään myös samaan aikaan. Tämä voi olla pesty ja aurinkokuivattu, mutta ei kun natural itse asiassa ei voi olla pesty. Voiko se olla, että siinä käytetään myös niin kuin sitä? Ei, no kyllä ne ihan omat tuotteet. Natural sinänsä se on helppoa nopea, että se kahvimarja poistetaan tai kerätään, saatetaan pestä päältä jotkut tomukerrokset ja sitten se kuivataan, jonka jälkeen se marjakerros poistetaan. Että se on niin lyhykäisyydessään siinä. Joo, kyllä. Mutta joo, noita on niinku eri maissa vähän eri tyylejä näin, mutta joo. Ne on ehkä kaksi niinku tunnetuinta. Joo. Mutta joo, mennään siihen vaiheeseen, kun kahvi on sitten saapunut, ja itse asiassa siitä vielä kysymys myös, kun tässä on puhuttu, ja on tuolla vähän puhunutkin siitä läpinäkyvyydestä, ja tavallaan siitä, minkä tuossa niin kuin puhutaan, jos puhutaan tosi isoista volyymeista kahvinkin saralla, että siellä on tosi paljon erilaisia välikäsiä ja erilaisia niin kuin vaiheita siinä kahvin matkalla jo pelkästään niin kuin tänne kuppiin asti, niin miten se tosiaan lähtee sitten, tai tulee tuolta Etiopiasta sitten sulle, mikä on sieltä se toimitustapa? Se laivalla tulee, missään näette nyt, Antwerpen, Belgiassa vai Saksassa, en muista nyt porttia, mutta... Joo. Ja tilataanko se niin kuin suoraan siltä tuottajalta vai onko siinä joku niin kuin, jonka kautta sitä? No tämä kahvi tulee Nordica Prossa, raakakahvitukkuri, kenen kautta me ostetaan meidän Etiopia ja Kenia kahvit myös, että he tekee, joiden kanssa me oltiin myös siellä Etiopiassa silloin reissussakin, että heillä on Etiopiassa toimisto ja muutama työntekijä. Joo. Ja he on niinku periaatteessa kuva tuolta Eurooppaa, ja sitten Snap Coffee on sitten tämä etiopialainen firma, joka omistaa nämä pesuprosessointiasemat ja niin siellä päässä tekee sen työn. Joo, kyllä. Joo, ja mitäs sitten tosiaan, kun se kahvi on saapunut tänne niin mistä alkaa sitten teidän työskentely, mitä siinä ensimmäisenä tehdään? No se saapuu tuosta nyt, kun on niin suhteellisen tuttu kahvi, mitä ollaan ostettu useampi vuosi putkeen, niin sitten se on vaan tuonne meidän pahtimeen pahtoerä. Testierä siihen alkuun kuitenkin, vaikka on tuttu, niin pahdetaan ja maistetaan ja katsotaan, että millainen on tämän vuoden kahvi ja millainen on paahto. Toki me tehdään siihen vähän, testataan kosteus ja tiheys niin kuin tuollaisilla laitteilla, että se antaa meille vähän osviittaa, että miten se pitää paahtaa se kahvi ja näin, mutta se siinä mielessä on sen ihmeempää, kun paahtaa ja maistaa ja katsoo, missä mennään, missä ollaan sen paahdon kanssa. Joo, ja tuosta tosiaan ei mennä tänään tuohon itse pahtamiseen, että siinä on tietysti sitten erilaisia vaiheita ja mihin pitää kiinnittää huomiota, että siitä tehdään jossain vaiheessa sitten omaa pätkäänsä, mutta tuosta ehkä kysymys vielä, että nyt kun tämäkin on jo tuttu kahvi, niin se on varmasti helpompaa, mutta sitten jos tulee ihan niin kuin täysin uusi kahvi teille, niin kuinka paljon enemmän siinä on työtä etsiä sitä niin kuin oikeaa paahtoprofiilia, oikeaa paahtoa sille? Joo, on siinäkin jo vähän ehkä enemmän. Toki kun meillä on satoja kahveja, mitä ollaan paahdettu, että meillä on sitä dataa aika paljon, että me tiedetään vaikka kasvukorkeus, mistä päin maailmaa on tullut, mikä se kahvin tiheys on, kosteusprosentti, pavun koko, niin me voidaan vähän katsoa, että okei, vaihdetaan samalla lailla kuin tämä kahvi tuossa pari vuotta sitten, niin sitten saadaan sellainen hyvä niin kuin ensipahto yleensä ja sitten maistavalla me niin kuin ollaan, että koitetaan maistaa, että onko tässä nyt niin kuin kaikki tämän kahvin potentiaali käytössä vai pitäisikö sille paahdolle tehdä jotain muutoksia, että saisi vielä enemmän vaikka sitä hedelmäisyyttä esiin tai jos paahto meni liian hapokkaaksi, että miten saataisiin vähän hapokkuutta alas tai näin, että haetaan aina sellaista tasapainosta helposti
juotavaa kahvia. Mm. Toki aina niin kuin halutaan, että siellä on hedelmäisyyttä ja hapokkuutta ja näin poispäin, mutta sellaista, että ei siinä, jos nyt ihan uusi kahvi, niin en mä tiedä, sanotaan 2-3 pahtoa ehkä menee, että se on niin kuin valmiiksi tonne nettikauppaan. Niin, harvoin tulee niin, että ei voisi niin kuin kavereille tai sukulaisille viedä, että niin kuin mönkää ei enää mennä. Niin, ja tässäkin taitaa se kokemus puhua, että tietysti nyt kun on sen 10 vuotta, tai jo varmaan vähän reilumminkin olet niin kuin pahtamistakin harjoitellut. Joo, meillä, no itsehän en pahda meillä, mutta meidän pahtajat. Niin, mutta tot kuitenkin, niin kyllä, joo, mutta tot siinä niin prosessissa mukana. Niin. Ehkä pystyisin, jos hyppäisin tuohon, niin kyllä mä sieltä jotain saisin ulos, kun tässä tiiviisti seurannut kuitenkin. Niin, kyllä. Ja koko meidän jengi on aina mukana noissa niin kuin laadun tarkkailussa ja maistaa kaikki kahvit ja näin. Joo. Ja sitten siellä on tosiaan se yksi vaihe vielä, mistä tuossa vähän jo mainittiin, mitä tapahtuu jo siellä pesuasemalla, mistä se lähtee, eli se cupping, eli se kahvien maistelu. Voitko lyhyesti vielä kertoa, mitä se cupping nyt sitten käytännössä tässä tarkoittaa, mitä tekin täällä sitten teette? No se on vaan, että saadaan useampi kuppi kahvia vierekkäin maisteltua niin kuin tasavertaisesti. Että siinä laitetaan kupin pohjalle, me laitetaan 11 grammaa kahvia ja 180 grammaa vettä päälle. Kuumaa vettä annetaan olla 4 minuuttia ja sen jälkeen siitä kuoritaan sellainen rasvakerros päältä ja aletaan maistella. Näin me saadaan, niin kuin, voi olla vaikka 20 kahvia vierekkäin, saat ne aika nopeasti, helposti tehtyä niin kuin valmiiksi ja sitten sitä ryystetään lusikalla. Niin kuin viiniä ryystetään, niin samoin kahvia. Joo. Toki annetaan vähän viilentyä, ettei ihan kuumana juoda, mutta maistetaan toki lämpimänä ja viileänä, että näkee ne vaihtelut siinä. Joo. Se on tämä universaali tapa maistella kahveja niin kuin kyllä. Useita vierekkäin, että silloin niin jokainen kahvi saa saman kohtelun, että se on helppo tehdä. Virheille ei ole kauheasti niin varaavaa, että niitä on vaikea tehdä virheitä. Niin, kyllä. Joo. No tässä päästiin aika nyt syvälle tämän kyseisen kahvin ja vähän ylipäätään kahvien alkuperään ja taustoihin, mitä kaikkia elementtejä siihen kuuluukaan, kun sieltä pensaasta poimitaan ja tähän kuppiin päätyy. Eli tässä on sellainen myös niin kuin ensimmäinen nyt kuvaus ja esimerkki siitä, mitä kaikkia vaiheita siihen voi kuulua, ja näihin tässä eri tavoin palataan sitten myöhemmillä videoilla myös Laurin kanssa, mutta sitten myös Ulrikan kanssa sitten, ja seuraavaksi onkin tarkoituksena vähän sitten tehdä videota myös näistä eri laitteista, mitkä kuuluu sinne kotiin, mitä käytetään sitten, jotka niin kuin viimeistelee tai jotka varmistaa sen, että se kahvi pysyisi hyvänä myös sinne kuppiin asti, koska voi käydä myös näin, että kahvi voi olla aivan huippulaatuinen, mutta se, että meillä on vaikka likaiset välineet, huonot laitteet, niin se on sitten siinä melkein, että se voi hyvin helposti pilata sen kahvin. Ja näistä asioista me tullaan sitten Ulrikan kanssakin paljon tässä puhumaan niiden merkityksestä, miten me voidaan nimenomaan siellä kotona vaikuttaa siihen, ylläpitää sitä, että se kahvi varmasti on yhtä maistuva, kun se on täällä pahtaja sen itse maistanut ja ajatellut sen olevan, niin niihin sitten keskitytään. Mutta kiitos Lauri näistä taustoista ja tämän kahvin esittelystä, ja me palataan näistä taas. Kyllä, Kiitos. Kiitos.